Hei kato, tämä on tosi mielenkiintoinen kartta, missä me ollaan nyt tunnistettu rajat ylittävät liikkumiset, joita me ei aikaisemmin tiedetty. Ja nyt tämän perusteella me saadaan kartoitettua toiminnalliset raja-alueet Euroopassa. Olen Oller, akatemiatutkija Helsingin yliopistosta. Mun pääfokustutkimuksessa ovat ihmisten liikkumiset ja nimenomaan, jotta me ymmärtäisimme, miten dynaaminen ja verkostoitunut yhteiskunta toimii, miten se muuttuu, sen seurauksena tapahtuvia prosesseja niin kaupungissa, alueilla kuin ihan Euroopan tasolla. Ja se, miten mä tutkin ihmisten liikkumista, on massa-aineistojen avulla. Ja ne ovat joko nämä matkapuhelinaineistot, joita me tuotetaan jatkuvasti, tai sosiaalisen median aineistot. Mä aloin miettimään, että mun omaa elämää, että mä aika usein liikun kahden maan välillä, siis Suomen ja Viron välillä, ja sitten tuli semmoinen ajatus, että hei, että miten tämä liikkuminen, että mähän en ole ainoa, että täällähän ihmiset liikkuu ja miten ne liikkuu ja minkälaiset rakenteet tästä niin kuin syntyy. Ja sitten mä ymmärsin, että tämmöistä tietoa ei ole niin kuin olemassa. Ei maiden välillä eikä Euroopan tasolla. Että kyllä tiedetään, miten ihmiset muuttaa maasta toiseen, tiedetään, missä he matkustaa matkailutilastojen mukaan, mutta tämmöistä tarkempaa tietoa, miten ihmisten liikkumiset muodostaa näitä rajan ylittäviä rakenteita, ei käytännössä ole. Ja sitten mä oivalsin, että mähän olen tutkinut massa-aineistoa aika paljon, ja sosiaalisen median aineistot tutkimuskäyttöön ovat juuri avautuneet, niin tästä tämä ajatus lähti, että voisin hyödyntää näitä aineistoja rajan ylittävän liikkumisen tutkimiseen. Ehkä yksi yllättävin näkökulma tähänastisesta tutkimuksesta on juuri tämän rajat ylittävän ostoskäyttäytymisen kartoittaminen myös niin kuin spatiaalisesti, että miten kaukaan ihmiset tulee ja ylittää rajan, jotta he pääsevät tekemään ostoksia, mutta myös minä viikonpäivänä ja minä kuukautena tämmöinen ostoskäyttäytyminen näkyy. Tässä me tarkastellaan rajan ylittäviä liikkumisia, joita Twitter-aineiston pohjalta mä olen laskenut. Ja tässä esimerkiksi on noin Benelux-maat, ja me nähdään, miten ihmisten liikkumisten pohjalta me saadaan tämmöisiä liikkumisrakenteita yli rajojen. Ja periaatteessa mitä nämä liikkumiset mahdollistaa on tämmöisten toiminnallisten raja-alueiden laskemista. Ja tämä on aika tärkeä tietoa esimerkiksi rajan alueiden suunnitteluun, kehitykseen tai vaikka julkisten palvelujen kehitykseen. Hyvä esimerkki on tämä Norjan ja Ruotsin välinen liikkuminen, ja alue tässä on yksi iso ostoskeskus. Siis tämä mun tutkimus on ollut nyt tähän asti vaan niin kuin pintaraapaisu siihen verrattuna, että mihin tämä massa-aineisto taipuu. Eli periaatteessa siis tämä sosiaalisen median aineisto, sitä voi tietysti jatkaa ja tarkentaa sitä analyysiä, että miten liikkumista niin kuin me tunnistetaan ja miten sitä analysoidaan sitten varsinaisesti. Toinen tämmöinen ulottuvuus on näiden puhelinsovellusten aineistojen hyödyntäminen tulevaisuudessa sitten.